Eli ciao, meikäläinen ja tervetuloa uuden videon pariin. Eli nyt me kuvaillaan tosiaan toista survivalia. Ja mitäs mun piti sulattaa? Niin totta tosiaan sitä kiveä. Heitä sinne sulamaan 53 kiveä. Ja ruvetaan hakkaa tästä vähän meille tätä sandia, niin kuin oli suunnitelmana. Sandiikin pystyy muuttaa sitä väriä. What? Miksi? Ihan tyhmä päivitys. Tossa on mitään järkeä. Siistiä silti. Tavallaan kuitenkin. Voitaisiin tutkia tuota luolaa vähän enemmän ja tälleen. Sit kun ollaan hakattu näytästä pois eestä ja käydään kattoo sit. Mä voitais... No ei me tarvita varmaan kuitenkaan. Mennään tänne. Okei, otetaan tästä lisää tätä kuolia, koska meillä oli kuitenkaan vain 19 ja musta tuntuu, että se ei riitä kauhean pitkälle. Joten joo, täällä kuuluu lepakoiden äänejä. Joo. Mun pitää kuvata vähintään 3 videota survivalia joka päivä. Että mä saan videot tarpeeksi. Tänään on siis perjantai, kun mä tätä kuvaan. Eli tänään tulee sitten niin kun... Eli tää on lauantai sunnuntai video nyt. Tää on sunnuntai video, mitä mä kuvaan tällä hetkellä. Ainakin pitäisi olla, toivottavasti se on. Sitten tulee vielä maanantaille video. Tätä. Jos mä kuvaan tänään 3. Ja sit lauantaina mä kuvaan 3 lisää. Eli sit tulee niin kun... Tiistai, keskiviikko, torstai. Ja sunnuntaina perjantai, lauantai ja sunnuntai. Ainakin minun huonolla matikalla. Ei me tultu näin tultipas. Mennäs tänne vaan. Siellä oli liikaa mobeja meidän makuun. Tai minun maku ainakin. Joten joo, jätän väliin. Hei! Täällä on näköjään joku toinenkin paikka. Ahaa! Okei. Okay. No, käydään sitten varmaan tässä jaksossa tutkimassa myös tätä. Mutta ensin me otetaan vähän sieniä, koska me halutaan sienikeittoa. Koska sehän on hyvää ruokaa. Ja mä tarvitsen ruokaa. Joten voi perkele. Miks mä tein noin? Miks mä vaan hypännyt sen päälle? Ihan sama. 2:39 kuvattu vasta, joten... We'll see how this goes. Onks tossa joku toinenkin kolmaskin pikkulaava itseasiassa? Ja hetkinen, tossa on jotain pinkkiä väriä. Pitäis katsoa, mitä me saadaan siitä aikaan, mutta ensin... Siellä on joku pikku reitti jonnekin. Varmaan tonne. Mut otetaan nää mukaan. Nää näyttää ihan kiinnostavilta. Monta luolaa me löydetään yhden jakson aikana? Mä en ole löytänyt mitään muuta kuin luolia. Ihan tosi. Jaha. Joo. Joo, tämän mä löysin aikaisemmin. Tässäkin tulee about vartiepisodi. Katsotaan. Ja sitten jälkeen vielä yksi episodi. Nice. Tätä on oikeastaan pyrin kiva kuvata, mutta mä ajattelen, että mä pysyn aikataulussani. Ja teen niin kuin minulle on parhainta, koska haluan pitää kanavani aktiivisena. Sori siitä Team Layersta. Mä tiedän, että mulla olisi ollut mahdollisuus kuvatakin. Mä ajattelin viikon aitoa ja joo, mä kuvaan ehkä huomenna. Sitten mä vaan unohin. Sitten mä olisin, oi vittu, huomenna on leiri, mun pitäis kuvata. No, Livk kuvaa mulle pari episodia. Joo, mä voin unohtaa tossa puolessa välissä. Kiitos. Loppujen lopuksi ei se ollut niin paha unohdus. Koska Livkin piti kuvata mulle monta sekuntia. Tässä on lähellä village! Takasi. Mä haluan, että sä kuolet. Tavallaan mä kyllä haluan, että sä kuolet. Mutta joo siis, mä oon villagen lähellä. Eiks mä? Mun mielestä se tarkoittaa sitä. Koska jos me löydetään villageri. Joo. Noi se.
otetaan tästäkin. Me loppuu ruoka. Onneksi me tehtiin just näin. Okei, siitä löytyi rotten fleshia. Muistetaan tää paikka ja lähdetään nyt takaisin sinne meidän omelle huudelle sen jälkeen, kun ollaan otettu nää ironit tästä. Koska iron on aina tärkeää. Sitä ei saa jättää minnekään varsinkaan näin alussa, koska sitä on aika vaikea löytää vielä alussa. Sitten sillä niinku jossain vaiheessa olisi löyhyi iron jo. Kukaan ei rakasta minua, tee ironi. Juuri näin. Siitä löytyy taas luola. Mä oon löydetty niinku jotain 7 luolaa tyyliin jo. Niin on, mulla on muuten chesti. Tehäs näin. Mä olis pitänyt ottaa lisää niitä ruskeita. Joo, no ehkä mä pärjään. Mun pitäis pystyä tää farmi aikana ajalla pikkuhiljaa, joten katsotaan kohta. Jaha, noin, noin, noin. Ei se toiminut noin. Mä ajattelin, että pystyisikö tehdä silleen niinku yhdestä sienestä pelkästään. Nam. Tehdään äkkiä lisää sien shoppia. Tää aika vörtti tää sienikeitto kyllä. Mä en halua aivastaa. Oh my god. Okei, tässä puun alla oli joku. Pitäisikö meidän tähän uusi uuni? Tavallaan mä kannatan sitä ideaa hyvin pitkälti, koska meillä on noita sändejäkin, joita meidän pitäisi sulattaa myös. Joten, oho, noin, sinne ja ottaa siitä ja laittaa sinne. Joo. Mutta siis, jatketaan. Meidän seuraava seikkailu oli täällä. I regret this. Toi on creeperi. Eikö oo? On. Voi pieru. Mä missasin sen lyönnin. Onks se tosissas? Herra jumala! Mikä pieru tää on? Okei. Okay. Muistetaan vaan mistä me tultiin. Kohta tää box takaa ja me räjähdetään ilman. Savuna ilman ei voi estää. Di-di-di-di-di, paskal kestää. Mitäköhän vittu mä laulan? Pelastakaa läjät. Tarkoitan paskaa. Joo. Mutta tää on tosiaan vasta toinen episodi, eiks ookki? Pitäis ainakin olla. Me ollaan löydetty iron fulleihin kohta ironit. Ravine! Ravine! Ihan mun talon vieressä. Fucking cool. Seuraava asia, mitä me mennään tekemään piakkoin, on vähän armoria ja sitten me tehdään semmonen kiva juttu nimeltä water bucketti, koska musta tuntuu, että me tarvitaan sitä. Ottaa lisää hiiltä. Niin kuin mä olisin kuullut tos jotain. Missä se... This motherfucker, where are you? Ollaan kuvattu 9 minuuttia. Kohta siis taas on 10. Johon lisätään vielä 5, niin tulee jakson pituus. Hei, olipas hauska juttu. Meidän pitää kohta lähteä täältä takas ylös, koska me tarvitaan yksi iron pikki. Sitä varten, että jos me löytään tuolta ravinnosta jossain vaiheessa timanttia. 2, meidän tääkin pikki hajoo kohta. Ja 3, meidän tavarat on valmiin, joten me voitais alkaa tekee sitä meidän. Hetken, tässäkin oli ironi. Muistan, näin jossain tässä ylhäälläkin ironi. Mut siis, meidän tavarat on valmiin, me voitais alkaa kohta tekee sitä taloakin. Tässä se oli yhtä erämpää ironi. No, ihan sama. Joo. Voitais vielä vähän tutkia pidemmälle, mut mä en tiedä kauhean pitkälle välttämättä uskalla, koska... Joo. No.
kuumutukset on lievät, koska ollaan löydetty yli iron fulleihin ja ironit, joten mennään ylös tästä ja toivotaan parasta. Okei, me löydettiin tällainen aivan saatanan iso paikka. Lähetään takaisinpäin, koska mä tuun eksyä tonne. Mä tarviin lisää torcheja, että mä pystyn niinku merkkaamaan, mistä mä tuun. Seuraavasta oikealle muistaakseni, eli tänne ja tästä jonnekin pitemmälle. Tässä on creeper-räjähdys. Ja siinä on spideri. Mä haluan kalastaa. Okei, illa jatko. Miten se onkin tehty? Kyllä nää riittää. Sitten mennään tänne vähän. Okei, se oli semmonen pikku paikka. Jatketaan matkaamme. Elikäs nyt on lasia. Nyt on kiveä. Voitais laittaa lisää kiveä suoraan. Mitäs kaikkea turhaa minulla? En tiedä, mut sittenhän tämä, mitä mä oon pitkän aikaa jo halunnut. Eli onki vapa. Ja sit me tarvitaan vielä uusi pikki. Joku tulee joku heittää toi tohon ja sit toilleen ja noin ja noin ja sit noin. Eli käydäs kalastaa. Mä en oo koskaan osannut kalastaa. Joten katsotaan mitä tästä tulee. Mistä me tiedät, että sieltä tulee kala? No onkohan toi punainen joku merkki, että sit kun se menee veden pinnan alapuolella, siellä on kala. Ei. Ei se sit tullu. Tää näyttää siltä, että siinä nykii ihan pirusti mut. Jos joku ihmettelee tuota tärinää, mikä sit kuuluu, niin... Wow! Okei, se toimii noin. Tärinä kuuluu multa täältä, koska meillä on pesukone päällä. Se kuuluu aika kovaa mulle. Tänne mun huoneeseen. Joo. Tää on kivaa. Oikeasti mä nautin survivalista tällä hetkellä. Oikeesti mä sille kyllä saa, koska PvP. No ei vaan enää. Yes. Tää on nyt löydetty 2 kalaa jo. Ja mä oon ihan pirun huono kalastaa, uskokaa tai älkää. Mä en niinku osannut ajatella edes miten kalastus toimii. Joten joo, voitte siitä vähän kuvitellakin. Joo, hei! Meillähän alkaa olemaan nyt aika paljon tätä kiveä. Joten eiköhän me aloiteta tekemään meidän juttujamme. Ei kun mä tarkoitin niinku... Tälleen toimiksi näin. Just näin. Jatketaan vähän. Tähän näitä näin. Tän verran. Ja altaa. Okei, siellä meni about puolet ja... Yhteensä enää meni melkein kaikki noi. Onks tosissas? Onneksi siinä ei edes mennyt paljon tätä kiveä. Noniin. Noin ja... Noin. Sitten katsotaan, että tää on tarkalleen kohillaan. Eli jos mä oon tässä nyt yksi... Mä en vielä tiedä, mihin mä teen oven, mutta eiköhän sekin kohta selviä. Voisin tehdä se johonkin... Tähän, koska tää näyttää just semmoselta paikalta, mistä mä haluaisin mennä ainakin jonkun sisään. Hehehe. Olepas tosi laimee vitsi. Joo. Mennään kohta uuteen luolaan. Mut ei kyllä varmaan tässä episodissa. Katsotaan. Jatketaan. Tai tehdään tää talon wannabe kokonaan loppuun. Ja... Sitten kun me ollaan aika lailla tää tehty, niin sit alkaa olemaan jo nukkumaan minun aika. Mitäs mä tän teen? Ehkä mä teen tälleen niinku heitetään tohon yksi wooden plankki jonkin.
olisiko tähän. Sitten heitetään tästä muutama tänne. Me tullaan tosta sisään. Paitsi että se on epäsymmetrisessä kohdassa. Yksi tänne päin, se on siinä. Ja sitten heitetään vähän lisää pökköä pesään. Vink vink. Suoraan kakkoseen. Joo, oli oikeasti tosi paska vitsi, anteeksi. Joo. Jos tää on jonkun ensimmäinen video, niin se on vaan paska YouTube, että unsu... Vaikka en edes supannu, mut nyt mä unsupaan, niin tota, mä tilasin sen vaikka. Fuck. Miks mulla on näin paskat vitsit? Oisin pärjännyt yhden vähemmälläkin setillä. Näköjään itseasi... Mä oisin pärjännyt kaks vähemmällä setillä, siitä ois tullut tasan sen verran. Ui kakka. Mut... Tehdäänkö tuplaovet? Jos me tai jos mä haluaisin tehdä tuplaovet, niin se tarkoittaa, että tää tulisi täältä yhden vielä tänne päin. Sitten me tehdään tästä näin. Anteeksi, väärä työkalu. Toi tulee tohon. Sitten tulee pari tonne päin. Sitten aletaan hakkaa tätä. Mä haluan mennä tuplaovet ja mä haluan tästä talosta symmetrisen. Ainakin jokseenkin. Noin. Noin. Ja tästä lähtee tää settiä. Eiköhän tästä tuu aika tarkalleen. Oikea lukumäärä. Näin. Siitä. Ja sit kun me käytiin hakkaa tätä puuta, niin me voitais käydä tekee siitä ovet ja sit lopettaa tää episodi ainakin tähän. Eli yksi. Ja siinä on ovet. Siistii. Siinä on ovet. Joten nyt mennään meidän talon sisälle. Laitetaan ovetkin. Ja kiitos kun katsoitte tämänkin jakson tätä ihan mahtavaa sarjaa, joka on ihan paskea. Mutta ei mulla ollut oikeastaan muuta. Seuraava video asti se olisi kuitenkin ciao. Ja sekin tulee olla survivalia. Jee. Yeah.